Eli kerrotaan ministi se, että miksi me päätettiin lähteä tänne sivuraiteelle. Et toinen vaihtoehto olisi vaan harjoitella ja ratsastaa ja yrittää, että se onnistuisi. Ja sitten se saattaa olla, että se tekee siinä niin kuin monta kierrosta huonoa, sitten tekee pari askelta hyvää. Monta kierrosta ja huonoa. sitten yritetään poimia niitä hyviä. Niin sitten se on vahingossa tullut harjoittaneeksi paljon enemmän sitä huonoa asentoa. Kyllä. Ja kun me noudatetaan semmoista periaatetta, että vain hyviä askeleita, vain hyviä asentoja, ja sitten kun ne hyvät asennot onnistuu, niin sit niitä lähdetään kasvattamaan. Kyllä. Niin itse asiassa se menetelmä onkin sitten nopeampi. Kyllä. Ja tämä vain hyviä toistoja ajattelu on tosi tärkeä. Ja kun se hevonen harjoittelee tai ihminenkin kun harjoittelee, kun halutaan tietyt lihakset syttyy ja tietyt kytkennät aktivoituu ja sitten se lähtee niillä liikkumaan, niin siinä täytyy olla tosi tarkka siinä harjoittelussa. Kun se tekee vaan niitä hyviä asentoja ja hyviä toistoja tai toivottuja, sellaisia, mitkä me nähdään niin kuin hyödyllisiksi, ja ei tee niitä toisenlaisia ollenkaan, niin ne toisenlaiset pikkuhiljaa sieltä häviää niin, ja ne korvaantuu sillä uudella. Ja sen takia se on niin tarkkaa nyt tässä vaiheessa, että mitä tehdään. Ja sen takia itse asiassa aika pieni määrä riittää, jos vaan sitoutuu tekemään vain niitä. Kyllä. Ja sen mä näen itse asiassa mun työssä aika usein siinä, että jos ratsukko on sellainen, ketkä sitoutuu siihen prosessiin, että okei, nyt muutaman viikon tai muutaman kuukauden me todella tehdään pala palalta tätä juttua, eikä tehdä mitään muuta tässä harjoittelussa, niin sitten se edistys on tosi paljon huimempaa. Toki voidaan sitten maastoilla ja tehdä kaikkea muuta ja käydä kävelyllä ja mitä kaikkea liikuntaa harrastaa. Se ei niinku ollenkaan huono, se on todella suotavaa, että tekee. Voidaan pikkuhiljaa lähteä siirtämään sitä hyvänlaista ratsuliikkumista sit maastoon ja kaikkiin muihin juttuihin. Nyt sillä oli lihaskalvokäsittely silloin ja nyt sillä oli osteopatia ja molemmissa on tullut hyvää palautetta siitä, että kuinka nopeasti se on saanut niinku ratsun lihaksistoon jopa vähän ällistynyttä siitä, että kuinka on niin käyntipainotteisesti voinut saada noin hyvät lihaksiston kehitettyä. Niinpä. Niin, se on itse asiassa aika yllättävää, että miten pienellä, kun tehdään esimerkiksi käyntiä, tehdään tosi tarkasti niitä liikeratoja, niin kuinka paljon lihasmassa kasvaa. Kyllä. Kun ne oikeat paikat lähtee vahvistumaan ja sitten siinä välissä ei tehdä sitä toisenlaista liikkumista ollenkaan, niin se lihaskasvu ja kehon hallinnan parantuminen on tosi nopeata. Kyllä. Muutenkin voisi ehkä puhua vähän näistä meidän treenimääristä, minkä verran senkaan on nyt tehty. Niin, että tosiaan hevonen on nyt kääntymässä 5. Me ollaan tehty aika semmoisia systemaattisesti 2-3 kertaa viikossa kehoharjoittelua, aika 20 minuuttia, puoli tuntia, selästä käsin 10 minuuttia, 15 minuuttia, oikeasti aika lyhyitä. Kyllä. Ja muutaman kerran viikossa, sitten sen lisäksi on liikkunut maasta käsin laumassa ja sitten se on tehnyt muita taitoharjoituksia, niin kuin aivojumppaa, niin kuin vaikka kengitysharjoittelua tai jotain muuta tallikäyttäytymistä. Että se on saanut mielenvirkettä paljon. Mutta ne fyysiset harjoitteet on ollut toi 3 kertaa viikossa, maks puoli tuntia. Kyllä. Ja toi ravisiirtymiset harjoitus, se määrä, mitä siihen harjoiteltiin, että päästiin tuohon pisteeseen, oli se, että yhden kerran kokeiltiin selästä ravia. Se oli tosi outo. Sitten päätettiin, että katsotaan ensin satula, kehohuolto. Sitten kokeillaan uudestaan. Se oli edelleen samalla tavalla outo. Se oli vähän, että se ei liiku. Niin, että se ei liikkunut eteenpäin. Niin sitten oltiin, että onkohan tämä jotain opittua. Joten sitten me päätettiin lähteä sille sivuraiteelle. Ja sitten tehtiin 2 kertaa maasta käsin. Ja sitten oltiin selässä, niin sitten se jo osasi sen. Eli se oli aika pieni määrä harjoituksia, eikä tullut montaakaan huonoa askelta siellä välissä. Eli aika tosi pienellä määrällä päästiin jo siihen, että se lähti rohkeasti kaula pitkällä eteenpäin. Kyllä. Ja siitähän me tietysti halutaan myös pitää se määrä pienenä, koska se vasta harjoittelee. Ne on uudet liikemallit, ettei se sitten, niin kuin, että nehän nopeasti tosi rasittavia, niin kuin väsyttäviä sen lihaksistolle, niin ei me voida tehdä niitä toistoja ihan niin kuin valtavasti, kun se on vasta opetettu, koska sittenhän se ei taas ole sille motivoivaa, kun se tämähän on tämmöistä hirveätä väsyttävää ja mä en pysty enää tehdä sitä, minkä mä just äsken osasin. Niinpä. Niin, sehän näkee just siinä, kun vaikka irtojuoksutettiin sitä, niin kuinka ne samat liikemallit, että sehän on tosi tehokasta, kun ne on siirtynyt jo siihen sen vapaa-aikaan. Ja Winnin tapauksessa tietenkin ideaalia, koska Winnie asuu laumassa ja sillä on paljon liikkumistilaa, niillä on tuollainen kuja ja nyt talvella vielä peltoa. Ja sitten siellä kun se laumas liikkuu, niin oikeastaan ne hermotukset ja liikeradat, mitkä se on oppinut,
meidän kanssa, niin lähtee vahvistuu ja se treenaa tuolla itsekseenkin. Käyttää niitä. Saattaa olla, että oikeasti tosi pieni määrä toistoja riittää. Kyllä. Sitten lepo on se, mikä vahvistaa. Sitten muutaman päivän päästä taas tehdään uudestaan. Ja aika nopeasti huomaa sen, että voi tehdä enemmän toistoja. Ja senhän huomaa tosi hyvin just siitä, että jos se on tehnyt muutamat aivan tosi hyvät toistot, ollaan saatu palkittua, huomattu, että nyt se kyllä niin tajus sen, mutta sitten jos vaikka vahingossa pyytää sit vielä se yhden ylimääräisen, huomaa, että nyt se levisi, niin se on siitä vaan, että sille ei niin riitä kunto vielä. Niinpä, kyllä. Silleen sitä oppii.